Me emme vaikene. Rasismin vastainen mielenosoitus Helsingissä keräsi tuhannet ihmiset puolustamaan yhdenvertaisuutta. Olen itsekin vankkumaton yhdenvertaisuuden kannattaja ja mielestäni ihmisen arvoittaminen pelkän ihonvärin, statuksen tai muun toissijaisen asian perusteella on väärin. Siksi mielestäni kenenkään vilpittömästi yhdenvertaisuutta kannattavan ihmisen, etenkään päättäjän, ei pitäisi vaieta myöskään siitä epäoikeudenmukaisuudesta, mitä tietty ihmisryhmä sai osakseen viime vuosina. Ja nyt en puhu joukolla syrjityistä rokottamattomista, vaan heistä, jotka tekivät juuri sen, mitä yhteiskunta heiltä odotti. Heistä, jotka luottivat tieteeseen, uskoivat asiantuntijoihin ja ojensivat kätensä auttaakseen muita. Olemme käsivarren mitan päässä paremmasta. Heistä, jotka saivat rokotehaitan ja tulivat mitätöidyiksi. Kun sitä peloteltiin ja niin paljon silloin aluksi, niin mä olin siinä uskossa kanssa, että tämä niin kuin pitää ottaa. Ja koronarokotteet ovat käyneet läpi samat vaiheet kuin muutkin rokotteet. Ne tehoavat hyvin vakavaa koronavirustautia vastaan. On lihasniveläsärkyä. Oikeasti ei niin oikein tunnu, että ei olisi oiretta, mitä ei olisi tässä 2 vuoden aikana kokenut. Normaalia. Se on niin kuin hyvin ailahtelevaa ja sitten tulee hetki, jolloin tuntuu, että kaikki on hyvin ja olet kunnossa ja sitten tulee romahdus ja se alkaa taas. Että väsymys ja sitten se, että en jaksa oikein mitään fyysistä tehdä, se on niin kuin se kaikki hankalin, kun se on niin kuin lähes jatkuvasti. Toka koronarokote oli Pfizer ja siitä tuli sitten haitta heti. Sitten alkoi rinnassa tuntua ja jyskyttää, niin siitä huomasin, että nyt ei ole oikein kaikki ja siitä aika lailla heti hakeuduin sitten lääkäriin. Ihan ensimmäisellä kerralla naurettiin mulle, että on ihan normaalia, että me kotiin takaisin. Ja sitten kun palasin, niin todettiin, että oho, leposyke on 160, että ei taida ollakaan normaalia. Ja siitä lähtien ollut sitten sydänlääkitys. Mua vähän on ruvennut ärsyttämään se ja vähän alkanut niinku kyseenalaistamaan noiden lääkäreiden ja hoitajittenkin ammattietiikkaa, että kyllä heidän täytyy nähdä se kaikki, että jos mä oon ensiavussa noin 10 kertaa tämän vuoden sisällä ollut ja sen aikana on aina samantyyppisiä potilaita. Siellä on aina ihmisiä, jotka kärsii sydämen tykyttelystä tai käsien ja jalkojen puutumisesta tai puhe puuroutuu tai ihan hirveitä pääsärkyi tai tämmöisiä. Et kun mä oon vaan siellä niinku verhojen takana ja mä kuulen ympärillä, niin kyllä mun täytyy sanoa, että ihan varmaan jokainen hoitaja ja lääkäri, niin kyllä jonkun näköinen käsitys täytyy olla, mitä ihmisten terveydessä on tapahtunut nyt 2 vuoden sisällä. Heidän kohtelunsa on ollut kaukana yhdenvertaisuudesta. Kansalaiset ympäri läntistä maailmaa tekivät parhaakseen suojellakseen kanssaihmisiä tarpeettomilta kuolemilta korona-aikaan. He käyttivät maskeja, noudattivat rajoituksia ja ottivat tunnollisesti tarjotut koronarokotteet. Osa tosin vasta työnsä menettämisen uhalla vastentahtoisesti. Kun nämä esimerkillisesti toimineet ihmiset sen seurauksena menettivät henkensä, liikuntakykynsä tai terveytensä, yhteiskunta lakkasi välittämästä. Ja normaalisti uhritarinoilla mässäilevä lehdistö vältti kertomasta heidän tarinoitaan. Rokotehaitan saaneiden vertaistukiryhmiä jopa poistettiin sosiaalisesta mediasta disinformaatioon vedoten. Se, että silloin 2021, niin meillähän ei minkäännäköistä vertaistukea ollut. Kaikkihan sensuroitiin, jos laitot mihinkään niin kuin mitään kriittistä rokotteesta, kaikki sensuroitiin, kunnes sitten niin kuin Telegramin kautta ruvettiin löytää toisiamme ja sitten sen jälkeen, kun Twitteri muuttui ihan muskin kautta, niin vertaistuki löysi toisensa. Edelleenkin tulee ihan samalla tavalla, mutta silloin kun mä aloin kertomaan, niin silloin tuli ihan järkyttävästi sitä
kuraa niskaan. Että se oli ihan ajoittain, olisi voinut niin kuin puhua vihapuheesta. THL:n tietokantaraportoinnissa erilaiset rokotehaitaksi mahdollisesti täsmäävien diagnoosien määrät ovat kasvaneet rokotuskampanjan myötä. Lääkärien diagnosoimia rokotehaittoja on paljon, mutta samaan aikaan THL ja Fimea eivät tunnu tutkivan asiaa sen tarkemmin. Saati herätä poliitikkoja tai mediaa reagoimaan asiaan. Järjestelmä toimii kuin mitään ongelmaa ei olisi. Suomessa Y59 on lääketieteellinen koodi rokotehaittadiagnoosille. Se on rokotteen tai lääkeaineen tuoma haittavaikutus. Eli itselläni se on todettu Comirnaty-rokotteen haittavaikutus, mistä minulla on pohjennut dysautonomisen hermoston sairaus ja ohutsäiden neuropatia. Ainakin nyt tähän mennessä on tullut ja tulevaisuudestahan ei tiedä mitä kaikkea niin löytyy. Että. Samaniminen ryhmä suomalaisia piikistä sairastuneita piti konferenssin, johon oli kutsuttu kaikki valtamediat kuulemaan heidän kohtaloitaan. Mutta yksikään iso toimija ei mennyt, ei yksikään. Sen sijaan Mediuutiset leimasi tilaisuuteen osallistuneet rokotehaitan saaneet täysin epäkologisesti rokotevastustajiksi. Kaikesta päätellen myös esimerkiksi Kanadassa, Briteissä ja USAssa ovat rokotevaurien saaneet kokeneet saman kohtalon, tullen mustamaalatuiksi ja mitätöidyiksi. On selvää, että korona-aikaan liikkui mitä villeimpiä väitteitä koronarokotteisiin liittyen, mikä on vienyt paljon huomiota ja uskottavuutta siltä tosiasialta, että mRNA-rokotteet olivat maailmanlaajuinen ihmiskoe. Raflaavasti tappopiikeistä puhuminen tai hedelmättömyydellä pelottelu ovat saaneet ihmiset suhtautumaan naureskellen uuden teknologian riskeihin, jos omassa lähipiirissä rokotetut ovat voineet hyvin ja jälkikasvuakin syntyy. On kuitenkin aiheellista nostaa esiin, että nekään väitteet eivät välttämättä olleet täysin tuulessa temmattuja. Sillä kesästä 2021 asti kuolleisuus on ollut ennätyksellistä, kun taas syntyvyys poikkeuksellisen matalaa. Tällaisen lääketieteellisen kokeilun jälkeen sen suoria tai epäsuoria vaikutuksia tulisi kaikkien seurata erityisellä tarkkuudella, mutta ne ei kuitenkaan näytä tapahtuneen. Vaikuttaa ennemminkin siltä, kun oltaisiin kollektiivisesti päätetty, että rokote oli annettaessa tehokas ja turvallinen, eikä se voi myöskään jälkikäteen olla selittävä tekijä yhtäkkiä ilmaantuville terveysongelmille. Jos terveydenhuollon ammattilainen on saatu uskomaan tuotteeseen, niin miten hän osaisi edes etsiä poikkeavia hälytysmerkkejä saati korrelaatioita rokotteen ja potilaan oireiston välillä? On havaittavissa, että ympäri maailmaa monet kärsivät koronapiikin jälkiseuraamuksista, mutta heidän äänensä pyritään vaientamaan, heidän inhimillinen kärsimyksensä piilottamaan ja mikä pahinta, heidät yritetään saattaa naurun alaisiksi leimaamalla hulluiksi. Rokotehaitan saaneita kohdellaan yhteiskunnan vastustajina, salaliittoteoreetikkoina ja hylkiöinä sen sijaan, että heihin suhtauduttaisiin avoimesti, myönnettäisiin kohtalot valitettavana osana isompaa kokonaisuutta ja heidät kohdattaisiin yhtä empaattisesti kuin koronan uhritkin. Yritetään haittaryhmäläisten kanssa tutkia, että mehän joudutaan kaikki tutkimaan ja etsimään tieto kaikki itse. Me ei mistään saada tietoa. Ja tutkitaan ulkomaalaisia sivustoja ja Suomen tilastoja ja yritetään etsiä syytä ja ennen kaikkea sitä, että me saataisiin sitten kuntoon. Nyt tilanne on se, että liian moni rokotehaitan saanut ei uskalla esiintyä omalla nimellään tai puhua avoimesti kohtalostaan aiheeseen liittyvän ivan ja vihapuheen vuoksi. Maassa, jossa ihmisarvoa ja yhdenvertaisuutta näennäisesti puolustetaan sankoin joukoin ja jokaisen pitäisi voida olla ylpeä oma itsensä. Yhdenvertaisuudesta puhuttaessa tämä on aihe,
josta me emme vaikene ennen kuin näin valtava ristiriita tavoittaa yhteiskunnan korkeimmat tasot ja asiaan aletaan suhtautua sen vaatimalla vakavuudella. On aika puhua asioista niiden oikeilla nimillä. On aika vastustaa syrjintää ja vaatia yhdenvertaista kohtelua kaikille. On aika puhua rokotehaitoista nyt.